Tämmönen. Se olisi kippari saanut pitkästä aikaa postiin. Tämmönen on tullut toiselta kanssa tubettajalta meikäläiselle ja muutaman tuotteen mä tiedän mitä täällä on sisällä ja ainakin yksi tuote on sitten semmoinen mistä ei tiedetä vielä mitään ja lähdetään teidän kanssa kattelee mitä täältä laatikosta löytyy ja yhtä tuotetta ainakin sitten testaillaan varmaan vielä sitten videolla, että se on vähän tämmönen peliaiheinen ja toi toinen on sitten vlogikanava-aiheinen, niin sitä testataan kanssa sitten jollain videolla joskus. No, tadaa! Näettekö sinne? Joo, lähdetään sitten purkaa pakettia, kun ei kädet malta enää enempää. Tässä on meidän ensimmäinen tuotos näköjään. Ja jotkut saattaa ehkä huomata muodoista jo, että mikä tää on. Mä näytän, että mikä tää on, jos te ette vielä arvannut. No niin, tässä olisi nyt sitten tämmöstä esittelyä. Elikkä saatatte huomata, että totta tosiaan, tää on PS4-ohjaimille tämmönen teline. Ja tosi hyvin istuu nämä ohjaimet sitten tähän, että ajattelin, että istuuko nämä hyvin tähän, mutta tosi hyvin istuu. Että helppo laittaa tohon noin ohjaan ja ottaa pois. Tosi makee. Ja sitten tähän vielä, nämä saa vielä hyvin tähän periaatteessa lataukseenkin sitten, että nämä voi olla tässä latautumassa, kun konsolitaan hyrrää taustaa näin poispäin. Ja mulla on aina vähän semmoista pulaa, että mihin nämä ohjaimet laittaa. Nyt nämä on tämmöisen syvässä paikassa sitten, ettei kissatkaan pääse heti syömään näitä, kun laittaa sitten vähän korkeammalle paikalle tän telineen. Tää on tosi makea, mekään dikkaa tästä tosi paljon ja tää menee käyttöön. Voi olla, että maalataan tää vielä eri väriseksi vai jätetäänkö mustaksi sitten, en tiedä vielä. Mulla oli ideana, että mä olisin maalannut sen tommoseksi valko-oranssiksi vai tommosen mun koneen tyyliseksi. Sitten mä laittaisin sen tonne mun tietokoneen läheisyyteen tän näin, niin sitten olisi vähän semmoista samaa väritystä tähän näin, mutta en sitten tiedä, että sopiiko valko-oranssi tähän telineeseen, kun konsoli ja ohjaimet on kuitenkin musti, että katso, jos näitä ohjaimiakin sitten vähän tuunaalisi jossain vaiheessa. Seuraavana täällä on sitten meille GoProhon Skeleton Mountti. Tätä mä oon pitkään aikaa haaveillut ja nyt päästään sitten käytännössä testailemaan tätä, että tämän kun mä nyt sain, niin mä oon kyllä aika fiilareis tästä. Että testaillaan tätäkin sitten kameraa, että miltä se näyttää, kuin hyvin tää toimii. Joudutaanko vähän hiarmaa sitten vielä jostain, että kaikki toimii tuossa GoPro Hero 3. Tässä olisi nyt tää Skeleton Mountti tähän GoProhon. On kyllä ihan hyvän näköinen ja näyttää hyvältä, että kehtaa pitää sitä tuossa GoProssa. Ja tää oli aika hyvin sointuva tähän, että tää reikäkin oli tarpeeksi iso, että tän sai sitten ruuvattua tähän saman tien. Ajattelin, että reikää joutuu ehkä vähän suurentaa, kattoo, että jos sitä pikkasen suurentais, niin vähän helpommin vielä menisi sitten toi ruuvi tosta läpi. Tosi hyvältä vaikuttaa. Tää on vielä sitten tämmöisellä klipsillä täältä päältä, että tää pysyy tää GoPro sitten vielä tässä niinku kiinni. Et tosi kätevä. Tää on tämmönen, mä en tiedä näettekö te. Tosta vaan työnnetään sitten GoPro sisään ja se on siellä. Ja sit se ei putoa. Tosi kätevä. Ja sitten vielä toinen juttu, mikä tässä on hyvää, on se, että mä saan nyt tämän mun ulkoisen mikrofonin tänne kiinni. Että mä pystyn nyt sitten hyvin kuvailla tonne vlogikanavalle videoon. Ja nyt varmaan saadaan uutta intoakin sitten, kun saadaan tätä GoProa taas käytettyä enemmän. Että Todella iso kiitos Tsekimolle jo tässä vaiheessa video. Tästä tää on aivan mahtava. Tätä tullaan kokeilemaan sitten vlogikanavan puolelle. Sitten löytyy vielä kaksi tuotetta ja tää pitäis vissiin availla sitten viimetteeksi. Niin lähdetään availemaan tämä sitten. Ja mä luulin, että täällä on vaan yksi ekstra herkku, mutta täällä onkin kaksi ekstra herkkua. Avataan toi tosta ensimmäisenä ja kurkataan sisälle, että mitä sieltä oikein tulee. Do not disturb, I play CSGO. Tää on aika nätti. Tää tulee ovenkahvaan sitten roikkumaan, kun kippari hakkaa CS:ää. Oi juma, tsiikakkaa. Aika makee kyllä. Nyt on jokainen Jonne katellinen, kun meikäläisellä on tällainen. Ei oo teidän oves vielä tämmöstä.
Oi, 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 oi. Sitten tää viimeinen. Katsotaan. Jännityksellä otetaan tätä vikaa, että mikä tää on, mikä tää on. Uskaltaako tosta availla? Oi, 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 oi. Tää on kyllä aika kova. Tsiikakkaa nyt. Kattokaa mitä se teille näyttää. Keskisormee. Tässä on sellainen homma, että meikäläinen varmaan maalailee muutamat näistä tuotteista. Ja näytetään niitä sitten vielä teille lisää videolla. Ja totta tosiaan nämä kaikki tuotteet, mitä tässä on nyt seisomassa, niin on tehty 3D-tulostimella. Ja Tsekimo on tehnyt muutamat videot jo kanavalle, että kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja Tsekimo on varmaan tehnyt sitten tästä näistä tuotteista jonkinmoisen videon myös tonne tuben puolelle, että suosittelen teitä, että nyt käytte tsekkaamassa myös sen, jos teet kiinnostaa, että miten näitä tehdään. On meinaa hemmetin siistejä ja mielenkiintoisia juttuja. Ja lähdetään kattelemaan sitten vielä näitä juttuja käytännössä sitten teidän kanssa. Kuole! Oh. Sieltä lähtee kuule. Oh, vittu mä kuolin! Oh. Sitten meillä on vielä tää tonttu. Tää on nyt pohjamaalattu. Ja meikäläinen varmaan maalailee tän tässä. Lähiaikoina pitäisi käydä ostaa sitten vähän pienoismalli maaliin sun muuta ja vähän maalailla tätä. Ja tän tuutte ehkä näkemään jossain mun videossa sitten vielä. Mene ja tiedä. Odottakaa, malttakaa. Miettikää missä tää voisi näkyä. Kenelle mä haluaisin näyttää tota keskisormea. Et Keiben hei, katos tänne näin. Aha, todella iso kiitos Tsekimolle ton paketin lähettämisestä. Mä odotin innolla tota noin ja mä oon innoissani vieläkin tosta paketista. Mä en tiedä kuinka mä pystyisin kiittää sua. Toi oli todella mukava yllätys meikäläisen tähän tylsään arkeen. Tonne kunnon piristysruiske. Ehkä me saadaan sitten motivaatio kuvailla tonne vlogikanavallekin nyt jotain. Ja toi GoPro oottaa mua tossa pöydällä, se huutaa oikein, että se pitäisi ottaa käyttöön. Ja mä en malta venaa, että koska mä pääsen sitten kokeilemaan taas Skeleton Mounttiin. Eiköhän kohta kuvailla vlogikanavallakin sitten jotain videoa. Ja oli todella mieluisia tuotteita siellä, että kiitos sulle tosi paljon. Ja jos ette ole vielä käynyt, niin nyt käytte ihmeessä katsoa Tsekimon kanavan. Sinne tulee paljon erilaisia 3D-tulostuksia ja tästäkin videosta on tehty oma videonsa, tulostusvideo, josta näette, kuin nämä on tehty, vähän mitä niille on tehty, näin poispäin. Ja noin 3D-tulostusvideot on tosi mielenkiintoisia, mä tykkään niitä niistä tosi paljon. Sekin mun tekee myös sitten Loot Crate unboxailua, nörttiboksi unboxailua, kaiken näköisiä tämmösiä on tullut sinne todella paljon. Ja muutamat giveawayt on ollut kanssa ja kanavalle, kannattaa käydä ihmeessä tsekkailemaan, sekin mun kanava. Tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa, heittäkää vähän mielipide tonne alas, että mitä piditte paketin sisällöstä. Itse tykkäsin todella paljon ja toi Skeleton Mountti, niin se on bueno. Se odottaa tuolla nyt, että koska sä käytät mua. Yes. Woo! Mutta näkyillään ihmiset.